Hauskaa tässä on ollut koko 20 vuoden ajan. Niin kuin Esa on joskus sanonut, että koko ajan tämä on kulkenut tässä mukana, että ei tässä niin kuin osaa eritellä oikeastaan tai ajatella omaakaan elämää ilman tätä bändiä. Amorphissa perustettiin joskus, olisiko se nyt ollut 89. Mä olin Snoopin kanssa silloin semmoisessa bändissä kuin Violent Solution. Ja Koippari oli aikaisemmin soittanut myös siinä. Mä menin tavallaan silloin Violent Solutionin Koipparin tilalle. Koippari perusti Abhorrence Dirge Metal bändin silloin aikanaan. No, tavallaan se Violent Solution siinä käveli tiensä päähän ja Snoopin kanssa me lähdettiin bändistä ja päätettiin sitten, että laitetaan uusi bändi pystyyn, mutta ei ollut oikein mitään käsitystä, että millainen bändi ja muuta. Oikeastaan se nyt oli semmoista kasvuprosessia, että semmoista minkäännäköistä musiikillista urasta nyt sinänsä voidaan puhua ennen tätä, että lähinnä semmoista niinku hauskanpitoa ja soittelua ja tollaista noin, että oikeastaan musiikillinen ura tai tämmöinen niinku ura soittajana on niinku varsinaisesti vasta alkanut tästä Amorphiksesta. Sitä ennen osoitettu ihan omaksi huvikseen vaan. No Abhorrence taisi olla vuoden verran kasassa ja sitä ennen kuin se hajosi, niin mä olin jo sit mennyt tähän Amorphikseen niin kuin laulajaksi. Mutta ei me oltu käyty kuin treeniksellä siinä vaiheessa, että ei oltu mitään demoa tehty. Ja sitten kun Abhorrence hajosi, niin sitten mä aloin soittamaan myös kitaraa, mitä mä soitin siis jo Abhorrencessa ja olin soittanut aikaisemmissa bändeissä. Ja niin siinä se sitten olikin ja sitten liittyi Oppu mukaan. Oppu me tunnettiin niinku skene-pohjalta. Koippari klassisena örisijänä kysyttiin, että huvittaako sitä lähteä tähän. Mä ajattelin, että mä en ehkä kitaraa jaksa soittaa, mutta että voin mä yrtsiä lähteä siihen mukaan. Sitten kun Koippari tuli mukaan, niin ruvettiin soittaa sen biisejä. Ne oli sit sitä niinku ihan niinku jo näitä biisejä, mitä tuossa Privilege EP:llä on siinä ekalla demolla. Että sit me alettiin ihan tosissaan niinku työstää sitä hommaa. Sepä oikeastaan on se meidän alkutaival. Mentiin sitten tekemään ekaa demoa Tolkin kanssa. Timpala oli silloin TTT ja studio. Saatiin C-kasetti koro ja mentiin treenikämpälle dikkailemaan. Ja muistan vielä kuunneltiin sitä niin treenikämpälle. Pantiin, että tää varmaan tää mankka on näin paska. Tää kuulostaa jotenkin kummalliselta. Mut joo, se oli sitä aikaa. Se oli silloin death metal bändit alkoi Suomessa, niitä alkoi tulee vähän enemmän. Että tää tapahtui silloin, kun Xysma ja Funebre oli oikeastaan ainoita bändejä, mitä oli silloin, ja Abhorrence tietysti, mitä oli death metal skenessä. Ja sitten alkoi tippua bändejä niin kuin me ja Sentenced ja Demigod ja Vimbalet Nazarene. Skene oli sitä, että käytiin soittaa nuorisotaloilla pitkin poikin Suomeen. Ja siitä se oikeastaan lähti. Demoja läheteltiin erinäisiin pienlevyyhtiöihin ja päädyttiin Relapselle. Oli se aika haahuilua se alkuaika. Meillähän meni varmaan vuosi tai kaksi ennen kuin me saatiin mitään äänitettyä, että lähinnä just levyyhtiön puolelta. Siinä oli aika paljon turhautumistakin, mutta jotenkin sitten, me päästiin nauhoittaa Split-albumia Incantationin kanssa. Äänitettiin meidän niin kuin oma puolisko tästä Split-levystä ja lähetettiin Relapselle ja ruvettiin taas odottelemaan, mitä tässä nyt tapahtuu. Ja ne sitten jostain kumman syystä innostui tästä meidän puoliskosta sen verran, että ne niin päätti, että ei julkaista Splittinä, että julkaisette oman levy. Budjetti oli kuitenkin sen verran hyvä, että me päästiin sitten äänittämään sitä Ruotsiin ja Sunlight Studioon, mikä oli tavallaan semmoinen juttu silloin. Että oli 2 studioa oli olemassa, oli Morrisound ja sitten oli Sunlight. Et jompaa kumpaa kun meni, niin ei voinut mennä pieleen.
No sit me lähdettiin tekemään eka levyä. Silloin oikeastaan tavallaan ehkä se bändin sidekin vahvistui siinä enemmän, että niin tajusin, että ehkä tässä nyt oikeasti ollaan jotain tekemässä, että ei enää äänitellä pierupaska demoja tai mitään split-albumin puoliskoja. Että pääsi niin oikeasti tekemään omaa levyä ja sitten Relapse oli siinä vaiheessa tehnyt kaikista julkaisuista lisenssisopimuksia Nuclear Blastin kanssa Saksaan. Eli siinä oli niin kuin meille taas etu, että me saatiin Euroopasta se ulos niin kuin järkevän levyyhtiön kautta. Laulut nyt ei ollut siihen aikaan, niitä ei sen kummemmin tehty, että ne vaan vedettiin. Sanat yleensä kaivettiin sit päivää ennen, että mitkä sanat menee mihinkin biisiin ja sit vaan sanat eteen studiossa ja mikki auki ja kerralla purkkiin. Niin sen kummempaa sovitustyötä tehtiin. Jos joku biisi olisi ollut ilman sanoja, niin ei se olisi ollut niin vakavaa. Sen pistää pölyimurin päälle. Siitä vaan. Sen mä muistan, kun me oltiin menossa tekemään Karelian Ismus-levyä, niin jommalla kummalla niin kuin lauttamatkalla tuli puheeksi tää, että otetaan näitä Kalevala-sanotuksia. Tai otetaan suoraan Kalevalasta sitten lyrikat jatkossa. Se tavallaan motivoi sitten taas tuomaan musiikkiin enemmän sitä, että sitten tavallaan oikeasti innostuttiin suomalaisesta kansanmusasta sitten kun alettiin käyttää niitä lyrikoita. Tavallaan siinä löydettiin niin se oma juttu sitten. Mitähän me ollaan kelattu sitten? Tuli aika erikoislaatuinen levy, että on se meidän uralla kaikista tärkein levy, mitä ollaan tehty. Muistelen, että Tomi, siis Koippari ja Holopainen, teki Karelia-yhtyeen innoittamana jotain tämmöistä kansanmusa-juttua ja toiset treenikämpälle ja siinä naureskeltiin vähän, että voi helvetti mitä niinku riffejä. Se oli vähän kiikun kaakun, että iljettiinkö edes niinku sit lähtee tekemään semmoista, mutta siis vaan päätettiin duunata se. Sitten alkoi hakea muitakin sävyjä siltä musiikilta kuin pelkästään se nopeus ja synkkyys. Kun Kasper tuli mukaan, siinä oli tietysti oma vaikutus siihen, että sitä melodisuutta tuli tosi paljon lisää. Ja Thomas Skogsbergkin ihmetteli, kun oltiin siellä studiossa tekemässä sitä levyä, että se kysyi silloin ihan suoraan vaan meiltä, että Tietääks levyyhtiöt, mitä me ollaan tekemässä, että tää on niinku ihan täysin varmaan erilaista, että mitä ne odottaa. Se oli vähän huolestunut. no en mä kyllä pannu vastaan ollenkaan, että kaikki oli niin kuin ihan sitä mieltä, että puhdas laulu pitää saada ehdottomasti mukaan tähän. Et se oli kaikki dikkas Paradise Lostista todella paljon ja niillä oli puhdas naislaulua. Tietenkään me ei voitu sitten ottaa naislaulajaa, kun oli jo niin kuin käytetty tämä idea. Sitten otettiin vain niin mieslaulu siihen tai Ville Tuomeen pyydettiin sitten sinne Talesin sessioihin mukaan. Mä edelleenkin väitän, että ei meistä mitenkään tietoisesti tehty. Et kun me ollaan aina tehty musaa kuitenkin aika silleen mutut tuntumalla.
että joku tuo jotain riffejä ja jotain biisiaihioita ja sitten niitä niinku lähdetään työstämään, niin se on ihan samanlainen prosessi musta silloinkin, kun se on edelleen. Mä en niinku näistä missään vaiheessa, että me oltaisiin niinku mietitty mitenkään, että nyt me tehdään tällaista musaa, että nyt vaihdetaan tyyliä täysin ja tehdään jotain ihan muuta. Et se vaan niinku tuli ihan luonnostaan. Ei siinä mun mielestä mitään semmoista niinku ihmeellistä tapahtunut. Se oikeastaan nykäs meidät eteenpäin aika monta askelta. Sen levyn myötä me alettiin niinku toimimaan niinku oikea bändi. Ei meillä ollut niinku mitään tämmöisiä odotuksia, että mitään tällaisia juttuja tulisi tapahtua, että me levytetään yhtäkkiä amerikkalaiselle levyyhtiölle. Ja muista kun tuli se eka Euroopan rundi, niin totta kai me oltiin kaikki ihan liekeisiä. Se oli helvetin siistiä. This is only rock and roll, but I like it. Tuossa puitteissa niin pääsit näkee vähän, niin kuin, että mitä tuolla maailmalla tapahtuu. Joo. Me ollaan aloitettu tää homma Frankfurtista ja katsotaan tässä vähän paikkoja. Älä lässytä. Lähdetään messissä lukavissa. Mennään tonne lähdetään tonne negatiivisuutta. Negatiivia vedetään flex. Unohtuu autot avaimeen ja kuten aikaisemmin videokameralla on... avaimet unohtuu autoon. Avaimet unohtuu autoon, sanoitko toisinpäin? Sanoin. Okei, niin aikaisemmin ikkuna oli paskana, joten nyt Tintti yrittää mahduttautua tuosta sisään. Jännäämme, miten Tintin käy. Näin pääsee käymään. Jäämmekö Pariisiin loppuajaksi vai... Vai jääkö Tintti tohon loppuun iäkseen? Ja hyvältä se näyttää tähän mennessä. Ihan hyvältä. Hyvinhän Tintti pärjää siellä. Tintti pärjää, oikein jees. Kyllä. Voiton puolella ollaan. Voiton puolella, yes. Se oli tosi makeeta silloin mun mielestä. Ja varsinkin kun itse tykkää matkustaa, käydä ulkomailla tosi paljon. Samalla tietenkin sit huomaa myös sen niinku raadollisen puolen siitä, että ei se matkustaminen sit ole niin helvetin siistiä. Varsinkin siellä Jenkeissä, kun silloin mentiin niinku vanilla 7 jätkää vanissa 6 viikkoa, melkein 7 viikkoa, niin kun ajettiin sitten ristiin rastiin siellä. Niin on se aika hajottavaa sitten. Kimi kommentti tähän. Amerikka. Homma hanskas. Amorfiksessahan on tosiaan miehistöä vaihtunut alkuaikoina aika paljonkin. Oikeastaan ketään ei ole ikinä potkittu pois. Et ihmiset on vaan kulkenut tiensä päähän tai sitten tehnyt päätöksiä, että haluaa tehdä muita asioita elämällä. Kasperin kanssa tehtiin 1 Euroopan kiertue, Perssi tuli ulos. Ja sen jälkeen, oltiinko me nyt viikko vai 2 kotona, niin meille tuli vahvistus jenkkirundista, että lähdettiin Entonbedin kanssa jenkkeihin, noin pitkä kiertue, 7 viikkoa. Niin Kasperi ilmoitti silloin, että se ei pysty kiertämään, että siinä oli paljon opiskelua ja mitä kaikkea, niin mikä tietysti täysin ymmärrettävää, että aika epävarmaahan se on lähteä huitelemaan, mutta Rantalan Kimi tuli meidän silloisen äänimiehen Palomäen Roopen kautta. Kimin soundimaailma
niin kuin istui meille ihan täydellisesti. Kimi toi mukaan niin kuin oikeat Hammondit. Kimi toi itse asiassa tosi paljon bändiä, kun se tuli. Silloin meillä oli niin kuin yksi jätkä bändissä, kenellä oli ihan niin kuin täydellisesti musiikkiteoria hallussa ja oikeastaan biisien sovittaminen ja ideat niin lähti aika uuteen lentoon. No se tyylimuutos Talesin ja Elegyn välillä, niin siinä oli niin kuin jo täydessä vauhdissa tää oman linjan, niin kuin, tai se oli löydetty se oma linja. Joo, no Elegi oli oikeastaan semmoinen, mikä oli aika luonnollinen siirtymä tuohon Talesiin. Et se oli semmoinen levy, mikä niinku vielä tempasi niinku Talesista yhden pykälän eteenpäin. Kyllä mä muistan, että mä jo niinku Tales-aikoina ajattelin, että silloin oli just tuli dikkaatu kaiken maailman Pink Floydia ja aika paljon Caesar Progea ja tämmöistä, että ei oikeastaan enää kuunnellut sit niin paljon mitään ördäystä, niin sitä alkoi jotenkin ajatella, että nyt niinku tää tie on nähty, että tästä ei niinku eteenpäin mennä niinku tällä ördäysmeiningillä. Enkä mä oikeastaan hirveästi nauttinut siitä muutenkaan livenäkään siitä ördäyksestä. Mieluummin halusi soittaa, keskittyä siihen kitaraan aika varhaisesta vaiheesta. Siinä Elegi-aikana muistan, että jo erittäin tietoisesti, tai ennen Elegi kun äänitettiin, niin olisin halunnut jo silloin, että siihen olisi tullut joku toinen laulaja, joka olisi vetänyt kaikki laulut. No, Pasihan on kyllä aika monen persoona. No nythän monta videota pitää selostaa tätä tapaus. Pojat oli hirveän huolissaan musta. Mä ajattelin, että jossain kummat Älä mun liinani palaamaan. Mä en tiedä mistä johtuu. Mut palako vituu. Eikä tää on niinku semmonen hetki, että uurataan tää nyt sitten muinaisille suomalaisille jumalille. Käydä tänne otetaan kuva. Pasi. Kun ollaan päästy tänne Amerikan maahan. Ja hyvästi rakas Uini. Minä tulin tänne asti luopumaan sinusta. Anna mennä, Pasi. Anna palaa. Pasi itse asiassa tuli bändi, kun me oltiin äänitetty jo itse asiassa kaikki instrumentit sisään. Meillä ei ollut laulaja siinä vaiheessa. Periaatteessa me tehtiin niin kuin se oli tavallaan oikeastaan instrumentaalilevy silloin, kun lähdettiin tekemään sitä. Me ei meillä lauluista mitään hajua. Snoopyhan vaihtui Talesin jälkeen. Mä en oikein muista, että mitä siinä tapahtui. Siinä oli sen aikaisia ehkä oikeastaan ristiriitoja ja niin poispäin, minkä takia Snoopy sitten lähti bändistä. Kasari tuli mukaan kuvioihin Hynnisen Karin kautta. Kari tunsi tätä vanhaa Stone-miehistöä aika hyvinkin ja sitä kautta Pekka tuli sit mukaan kuvioihin. En mä ollut kuunnellut tuommoista death metallia ollenkaan. En mä niinku silleen ollut perillä siitä hommasta. Mutta mä ajattelin, että kyllä tässä jotain on kuitenkin. Että siinä oli niinku oma juttunsa, mikä kiinnosti. Ja mä ajattelin, että no eihän tässä mitään, että puitteet on kunnossa. Bändillä oli kova sukseen silloin ja muuta, niin eihän siitä voinut niinku kieltäytyä siitä tarjouksesta silloin. Sitten kun oppi tuntee kundeja, niin
kyllä meillä alkoi niinku natsaa. En mä voi sanoa, että mikään kokoonpano olisi ollut jotenkin huono. Ja sitten taas levyyhtiö tietysti on voinut ajatella asiasta, mitä mieltä nyt on. Kyllä mä muistan silloin Elegia-aikana, niin kun ne näki Pasin livenä. Pasin habitushan muuttui aika paljon siinä. Pasi tuli bändiin ja sitten myöhempinä aikoina. Että tavallaan se niin Pasi rupesi omaksumaan sitä omaa identiteettiä hieman myöhemmin, että se ei ollut heti se Koskinen, mikä ehkä nyt on ihmisille tuttu. Niin Pasi veti sellaista tanhutanssia Life of Agonin paita päällä. Ja se oli sitten Nuclear Blastin väki siinä vaiheessa katsoi vähän suu auki, että mikäs tässä on meininki. Mutta ei se niinku meitä, se oli Pasin juttu ja se oli hyvä. Ei se niinku meitä on missään vaiheessa häirinnyt. Että jos joku taho ajattelee jostain bändin uudesta kokoonpanosta jotain muuta, että me tehdään omaa juttua. Sotamaalla. Missä se on se kylä? Lisätkää sille. Hei, pankaa huulet mustaksi. Ihan samalla. Silmät kiinni. Bändi on niinku musiikillisesti aina halunnut mennä eteenpäin ja tehdä semmoista musiikkia, mistä itse tykkää. Niin oikeastaan sen Elegin jälkeen niin oli kaikki koko niinku Kalevala alkoi niinku olemaan semmoinen juttu, että se tuli niinku korvista ulos. Ja mietittiin, että ihmiset varmaan odottaa, että seuraavaksi me vedetään kun säkit päälle ja ruvetaan 4 tuulen hatut päässä tuolla pyörii lavalla. Et jotenkin ei niinku, oli takki ihan tyhjä. Tuonelaa kun lähdettiin tekemään, niin siinä vaiheessa sitten oli tapahtunut tämä niin sanottu kypsähtäminen tähän folkkiteemaan. Ja sitten siinä vaiheessa, niin kun oli Pasi oli jo bändissä, niin haluttiin tavallaan niin kun hyödyntää sitä puhdasta laulua. Että okei, no nyt meillä on oikea laulaja, niin nyt me ollaan sitten oikein niin rockbändi. Sitten tavallaan ne biisitkin oli sitten noudatti semmoista tyypillisempää rock-kaavaa. Oikeastaan Koskisen laulusoundi, niin sehän ei ole ihan niin kuin tämmöinen täysin puhdas, että se on niin kuin selkeästi rososempi. Ja se oli oikeastaan se soundimaailma, mitä me haettiin. Ehkä haluttiin siirtyä turvallisesti sinne puhtaamman laulun puolelle. Että se ei ole ihan niin kuin täysin puhdas ja falsettilaulua, mutta Koskisen laulusoundi istui siihen aikaan helvetin hyvin siihen meidän sapluunaan. Mitä vitu väliä nimestä? Mitä vitu väliä jengissä? Kunhan dokaa vitusta. Ja Pasi ottikin sitten aika vakavasti laulun treenaamisen ja sen kuulee ihan selkeästi Tuonelalla, että siinä on ihan eri tyyppi laulamassa kuin esimerkiksi Elegillä. Että siinä Pasi rupesi saamaan uusia sävyjä mukaan, että selkeästi rupesi tsemppaa ja ottaa tosissaan sitä laulamista.
ruvettiin vaan rohkeasti tekemään niin enemmän kokeellista musiikkia. Yhdistelee tunnelmaa ja hitaampia osia ja niin soljumista biisien sekaan ja ottaa enemmän akustisia mukaan ja tehdä niin meidän mielestä niin musiikkia. Mutta tietysti siinä tulee ristiriita sitten yleisön kanssa. Saksassa se huomasi oikeastaan silloin tuoreella heti ekalla rundilla, että siellä oli niin selkeästi niitä metallipäitä, mitkä halusi kuulla sen Black Winter Day. Ja ne niin ihan maksoi lipun sisään ja osoitti mieltään siitä, että mitä helvettiä. Tuonelassa, kun Pasi oli sitten tullut kunnolla bändiin, niin tiedettiin, että Pasi kirjoittaa omia tekstejä, mitä kukaan meistä ei aikaisemmin tehnyt tai halunnutkaan tehdä, niin se oli jotenkin luontevaa siirtyä sitten tekemään omia sanotuksia. Muutenkin kun se Kalevala juttu tuntui siinä vaiheessa jo, että se on jo käsitelty ainakin hetkeksi. No se, miksi mä lähdin bändistä, niin siihen on monta syytä, mutta kyllä se pääasia tai niin kuin pääasiallinen syy oli siinä musiikissa, että en mä ollut kauhean innostunut siitä suunnasta, mihin oltiin menossa. Että vaikka mulla niin Tuonellahan näin niin jälkeenpäin kuunneltuna, sehän on aika hyvä levy kyllä, mutta mulla oli jotenkin semmoinen olo, että me ei oltu niin onnistuttu siinä sitten enää niin hyvin, kun mä olin itse oikeasti niin hirveä fani, oman bändin fani vielä niin Elegyn aikana, että mä jaksoin kuunnella sitä niin uudestaan, mutta se ei niin enää vedonnut muuhun niin mitenkään semmoinen. Vasta sit vuosia sen jälkeen niin pystyin sitä kuuntelemaan. Tykkäsinkin siitä. Mulla se jotain löytyy. Musta Sobre. No niin. Tuonella jenkkikiertue oli ensimmäinen niin kosketus tähän ryhmään. Ei se niin vaikeaa ollut, kun oli kuitenkin tavannut kaikki aikaisemmin ja pyöritty samoissa piireissä, niin tietysti se ensimmäinen kiertue, mä olin ollut bändiskaan 3 viikkoa tai jotain tällaista, kun tuli lähtö sinne, niin kyllä se tietysti jännitti, mutta kyllä se niin kuin muutaman päivän jälkeen niin asettui. Mä oon aika helppo sopeutumaan eri tilanteisiin. Niin kun Teussi tuli, niin mä olin tuuraamassa Kasperia pari keikkaa. Ja tutustuttiin siinä ja sitten mä jatkoin omassa bändissäni ja Amorphis jatkoi omia teitään. Ja jossain siellä vaiheessa sitten ennen Kimiä niin oli myös spekulaatiota, jos mä olisin lähtenyt niiden mukaan sinne jenkkirundille 94. Mutta en mä sit lähtenyt ja Kimi löytyi jostain siihen bändiin ja sitten siinä muutama vuosi vierähti. Ja sit joskus 98 Elegyn jälkeen niin olisiko ollut Esa otti yhteyttä taas uudestaan, että tulisiko mä vetämään, että Kimi oli ilmeisesti kadonnut. Mä mietin, että käydään kokeilemaan ja mä kävin sitten, me tehtiin Vanhalla 1 keikka ja sitten Pakkahuoneella 1 keikka. Mä en tarkalleen tiedä mitä Kimille tapahtui, mutta silloin yleinen ilmapiiri oli se, että Kimi oli vähän niin kuin hävinnyt, että siihen ei saatu kontaktia ja että mä en sitten tiedä, että mitä siinä on tapahtunut vieläkään.
Siinä oli kyllä sit kieltämättä vielä niinku enemmän sitä, että niinku ne viimeiset biisit, mitä piti keksiä siihen levylle vielä, niin niissä oli kyllä semmoista aika väkinäistä meininkiä. Aamu-universumia kun kuuntelee nykyään, niin kyllä sillä oli mukana se linja selkeä, mutta kyllä mä kieltämättä tykkään niistä levyistä, mutta on niissä vähän semmoinen fiilis nyt kun kuuntelee, että mä jollain tavalla oltu hukassa. Tai se huomaa siitä, että sieltä on tosi vaikea löytää biisejä, mitä soittaisi livenä. Jossain vaiheessa sitä vaan hiffas, kun oltiin treenikämpällä, että mä kävin treeneistä, mutta mä en niinku edes muistanut, että mitä me ollaan siellä tehty tai sillä että mä en niinku voinut enää vähempää kiinnostaa se. Sitten mä jossain vaiheessa tajusin, että mitä vittua mä täällä teen, että mä oon niinku kiviriippana tälle bändille, että ei mulla ole enää mitään annettavaa niinku. Et siinä vaiheessa tajus, että tästä on nyt aika lähteä pois. Mä muistan, me istuttiin Koivusaaren Tomin kanssa tuossa Robalessa kahvilassa ja sitten se vaan yhtäkkiä heitti niinku ihan salamalla kirkkaat taivaalta, että Pekka on lähes menee, että kiinnostaisiko mä tulla takaisin. Se tuntui musta helvetin hyvältä ajatukselta, että kuitenkin kaikki on vanhoja frendejä, niin tiesi, että tosi nastaa ryhmää ja hauska lähteä niinku tekemään musaa tämmöistä tyyppiä kanssa. Tässä ollaan sitten taas. Jatko. Moittais Tomi. Relapse poikia siinä. Joo. Eihän se ole mikään salaisuus sillä aikanaan, niin Relapselle, kun me mentiin, niin tehtiin meidän kannalta järkyttävä huono sopimus. Että ei se niinku, tietysti Relapse auttoi meidän uraa eteenpäin ja satsasi meihin. Et tietysti iso kiitos siitä, mutta se minimaalinen palkkio siitä tehdystä työstä ja vielä siitäkin kaikki rekuupattuna, niin kyllähän se tietysti rupesi niinku kyrpiä. Ja se vaikutti niinku ihan salettiin isolla tavalla bändin yleisfiilikseen. Et jos tiedät, että levyt myy ja sä et saa siitä minkäännäköistä korvausta, niin ei siinä ole mitään järkeä. Myöhemmin me sitten muutettiin sitä diiliä pikkasen pidemmäksi ja pizzalla suunnilleen, että mä muistin, me oltiin rundilla ja saatiin pizzat Relapselta, niin ne painosti, että nyt pitäisi pistää nimet alle. Me tarvittiin pistää vaan muuta fiksua toimintaa. Oikeastaan välit Erkanin levyyhtiön kanssa kokonaan. Ja se oli niinku turhautumista. Loppuaikana sitä venas vaan, että milloin tää levydiin loppuu. Ja yritti kaikki keinoin miettiä, että mitähän tästä eteenpäin. Niin ajatella vaan, että no ehkä tää tästä.
Et se oli aika turhauttava. Jos levyt ei olisi myynyt, niin ei sitä olisi koskaan harmitellut eikä sitä olisi huomannut. Sitten kun ne alkoi myymään ja samaan aikaan kun luki jostain statementista tai lehdestä, että paljonko Tales on myynyt, niin keräili Kallio yksiössä pulloja ja kauppaat saa röökin. Ei se kyllä paljon naurattanut siinä vaiheessa. Mutta silloin tuli tosissaan se, että ei tätä tavallaan niinku minkään rahan takia tee, kun ei saanut mitään rahaa, vaikka teet mitään. Vaikka siinä on tosi hienoja biisejä ja siinä ei niinku, mä pystyn sen takas seisoo edelleenkin, ettei se mun mielestä niinku pelkkää paskaa ole onneksi. Siellä universumin aikaa, kun oli niin suuria muutoksia takana, niin siinä alkoi se musiikillinen luovuus oli tullut tiensä päähän. Et siinä ei enää kukaan ei enää tiennyt, kun teki biisiä, että mitä ollaan tekemässä. Ja se Am-universumilla se selkeästi alkoi. Ja Far From The Sunilla se meni sit jo ihan käsistä. Et sitten ei kukaan enää tiennyt edes, että tehdäänkö heavyä vai tehdäänkö rockia vai tehdäänkö progea. Se oli vähän levällään ja musiikillisestikin ehkä yritettiin tehdä jotain uutta, mutta ei oikein tiedetty, että mitä. Far From The Sunin aikaan, niin mä en tiedä, siis mä olin itse kyllä intoa riemua täynnä, koska mä olin just tullut bändiin. Oma kohdalla on vaikea puhua mistään väsymyksestä ja nääntymyksestä, koska oikeastaan siitä kaikki on taas alkanut mun kohdalla. Sit mä en tiedä, mä luulen, että siinä oli aika paljon mä luulen, että Pasin motivaatiot oli ihan muualla. Pasi kiinnosti tosi paljon tehdä niitä omia juttuja, ajattaraa ja tälleen, ettei se niin aikoina hirveästi muista enää jutuista puhunutkaan, että aina kuunneltiin niitä ajattaran demoja jossain. Ja kyllä se selkeästi näki, että sen intressit on ihan muualla. Ja kyllä se tiesi sen itsekin ja sit se myös sit ihan omatoimisesti lähtikin. Se on aika kauhea tilanne, kun on vuosikausia tehnyt musiikkia ja sitten laulaja on kuitenkin se keulakuva. Sitten kun se hävii yhtäkkiä ja sitten kun sitä ei löydy sitä laulajaa, niin se on aika semmoinen piinaava tilanne, koska sitten kaikki meistä halusi vaan jatkumoa ja sitä, että pääsee tekemään musiikkia ja soittaa keikkoja. Se oli vaikeaa ja se ainahan vaikeaa laulajan etsiminen. Siinä on niin monta muuttujaa, että se ei riitä, että on pelkästään hyvä laulaja. Sitten oikeastaan suuri riski on siinä, että miten henkilökemiat toimii yhteen ja millainen ego laulajalla on. Ensimmäinen kiertuehan se tietysti aina aika pitkälle paljastaa, että onko kyseessä fiasko vai ei. Et se on varmaan se, mitä eniten bändit pelkää, kun laulaja vaihtuu. Koipparin kaverin kautta oikeastaan Joutsen tuli sitten meidän koelauluun. Ja Tomi tuli sitten treenikämpälle, että oikeastaan heti kun näki Tomi, niin tajusi sen, että tämä on ihan salettia tässä. Muistan, kun se avasi se oven, mä olisin, vittu toivottavasti toi jätkä osaa laulaa. Ja sitten se tuli ja veti homma ihan täydellisesti. Sitten oli vaan silleen, no toivottavasti hän haluaa soittaa meidän kanssa vielä ja siitä pikkuhiljaa lähti. Kaikki koko bändistä tiesi, että nyt on todella vahva heppu laulamassa. Avasi taas ovia, että mahdollisuudet on isot.
olihan se vähän hassu, varsinkin kun se eka kiertue oli Amerikka-kiertue. Et se oli just Far From The Sun-levyä siinä niinku promoiltiin ja kyllä se nyt vähän niinku tavallaan hassulta tuntui, mutta sitten toisaalta taas mulla oli ehkä etuna se, että mä tulin ihan täysin pusikoista, että mulla oli niinku kaikki niin suurta ja uutta ja hienoa, niin tavallaan en mä siinä niinku silleen mitään hirveästi ristiriitaa niinku nähnyt eikä mitään ego-ongelmaa niinku todellakaan, että se oli vaan niinku hieno tilaisuus päästä tekemään. Ja kyllähän Jenkeissä kun oltiin turneilla, niin siellä ihan selkeästi oli ihmisiä, ketkä ei tiennyt, että laulaja on edes vaihtunut. Et se oli aikamoinen paukku varmaan. Et siellä yhdellä keikalla muistan joku semmonen helvetimoinen bodari, se heitti raivoissaan mulle noin tequila citronat päin naamaa siis tälleen näin. Ja se oli aika selvä statement, että se ei digannut kyllä meikäläistä yhtään. Ihan ymmärrettävää kyllä, että se oli yhtäkkiä rastapäinen hippi huutelemassa, kun pitäisi olla Koskinen lauteella. Että ainut kontakti, mitä mulla oli niinku Amorphis-ihmisiin, oli se, että mä oon nähnyt livenä monta kertaa, että se on niinku oikeastaan mulla vähän semmoinen fanipohja. Ja ollaan puhuttu sitä monta kertaa jälkeenpäin, että se eka 3-4 päivää oli silleen, että nämä kaverit oli keskenään jutellut, että toi jätkä lähtee kyllä himaan, että se ei kestä tätä. Mutta itse asiassa se rundi meni kyllä loppujen lopuksi ihan hyvin. Oikeastaan sen rundin jälkeen niin on tullut sellainen vahva luottamus siihen, että pystyy tekemään tätä ihan oikeasti. Varsinaisesti ei kai kukaan ole mitään yrittänyt niin kuin vanhaa tehdä uudestaan. Lähinnä se, että me vaan todettiin, että sitä örinäkin saa olla taas. Niin se antaa paljon enemmän sit vapautta niille melodioille, mitä siellä takana on. Ei tarvitse niinku säveltää siltä pohjalta, että siihen tulee välttämättä melodinen laulu päälle. Et voi vaan niinku soittaa ja todeta, että no vedät siihen jotain, öriset siihen nyt jotain. Mä oon opetellut murinalaulua Lohjalla teini-iässä, joskus lukio-iässä aloin. Meillä oli Lohjalla bändi Käsi nimeltään, soitettiin melodista death metallia. Varmaan suurin innoittaja oli bändi nimeltä Amorphis. Et sieltä oli aloitettu sitten niinku laulupuolet ja se oli nimenomaan just pelkästään örinäpuolta, että mä en laulanut puhtaata ollenkaan. Sitä kautta mä niinku opettelin sitä tekniikkaa. Tomi ainakin halusi, se oli heti sitä mieltä, että ehdottomasti täytyy saada sitä örinää takaisin, vaan just vanhempaakin meidänkin, että sitä ei kiinnosta pelkästään vetää tätä uutta tyyliä. Ja tavallaan musta tuntui tosi niinku hyvät ratkaisulta. Meillä oli jo Eclipsen biiseistä osa valmiina, suurin osa varmaan silloin kun Tomi liittyi. Ja musta se eka levy olikin vähän semmonen ikään kuin, tai Eclipse siis oli enemmänkin, että siinä oli biisejä, mitkä ei ole ehkä linjassa siinä, ei kukaan tiennyt oikein, että mitä me soitetaan, mutta siinä oli hyviä biisejä, että se kuulosti jollain tavalla kuitenkin semmoiselta kokoelmalta, mitä oli kertynyt siinä niitä biisejä, kun etettiin laulajaa. Kun taas sitten Silent Waters enemmän me tiedettiin jo Tomin vahvuudet ja se oli vaikuttanut, se oli ehtinyt tulla bändin kunnolla sisään, niin ehkä tehtiin sitä myös ajatellen, että me tiedetään millainen laulaja meillä on ja mihin se pystyy. Tämä bändi on sellainen niin kuin näillä uusilla levyillä musta selkeästi yhtenäisemmästä niin kuin iskus. Varmaan johtuu siitä, että nykyään niin kuin, me ollaan mun mielestä paljon jotenkin niin kuin omistautuneempia tälle bändille ja niin kuin musan tekemiselle ylipäätään. Mun mielestä ne kuuluu kaikille niistä uusista levyistä. Et just näistä eroista, niin kyllä mä Silent Watersin mä niin näkisin niistä semmoisen selvästi erilaisena näistä uusista levyistä. Kyllä mä luulen, että noissa on selkeästi on
löydettiin jonkunlainen tyyli, ettei ole lähdetty niin paljon harppoa kuin jossain varhaisemmilla levyllä. Silloin aikanaan, kun Pasi joras tai tanhus lavalla, niin sille sattui semmoinen aksidentti Ranskassa, että siinä meni polvisioilta. Ja siihen oikeastaan loppui Pasin jorailut sitten ja Pasin oikeastaan se live-habitus sitten muodostui myöhemmin semmoiseksi, että Pasi oli paikalla, se oli niinku se juttu. Niin aika vaikeahan siinä oli sitten kehittää itsekään mitään breakdance-moveja. Bändin laulaja on kuitenkin se bändin vetovoima, mistä koko muu bändi saa myös se energia. Todellakaan mikään kauhean tarkin laulaja. Että kyllä niin live-juttu kun kuuntelee, niin väliin tulee sinistä nuottia tarjottua sinne, että menkö nyt sitten tulkinnan puolelle tai jonnekin. Että kyllä mä niin puhtaan laulu ehdottomasti koen niin haasteellisempana. Ja varmaan kun on aloittanut itse ton lauluhomman niin örinän kautta, niin se örinä on niin se omin juttu kuitenkin. Ei se ollut itseisarvo ikinä muuttua joka levy. Että kyllä me ollaan aina haettu jonkunlaista suuntaa, ettei ollut tarkoitus tavallaan poukkoilla samalla lailla kuin mitä me ollaan nyt oikeasti poukkoiltu, mutta aina me ollaan jotain suuntaa haettu ja jollain tavalla se on nyt löytynyt ehkä näillä kolmella. Että saa nähdä sitten seuraavaksi, että jalostetaanko vai poukkastaanko jonnekin päin taas. 3 levyllä ollut tuottajana Hietalan Marko Naitisista ja se on ollut kans tosi opettavaa. Et siellä on paljon tullut kaikkia oivalluksia, ehkä jotain pieniä kikkoja, millä löytää niinku semmoisia uusia lähestymistapoja, miten pääsee niinku sisälle sen fiiliksen ja millä tavalla niinku pystyy laulamaan jotenkin semmoisia kohtia, mitä ei normaalisti ehkä pystyisi laulamaan. Marko on kyllä hieno mies ja suuri hatunnosto ja kumarus sinne, että se on ollut suuri apu ja ollut hieno työskennellä hänen kanssaan. Toivottavasti yhteistyö jatkuu tulevaisuudessa. Sanotaan näin, että näiden 3 viimeisen aikana niin me ollaan vaan koko ajan kehitytty tällä uudella kokoonpanolla. Että kerrankin on sellainen turvallinen olo, että tässä nyt ei kukaan lähdössä eikä kenelläkään mitään motivaatio-ongelmia eikä kenellekään kukaan ei ole niinku, kaikki käy treeneissä ja tälleen. Me ollaan tosi semmoinen stabiili ja kiva tilanne. Se on ollut niinku hieno, että on päässyt seuraa sitä, miten bändi on tiivistynyt. Just kun on kuunneltu esimerkiksi meidän tulevaa live-DVD-juttu, niin kyllä sille Rinta Rottingilla suuri ylpeys tuli kyllä siitä hommasta. Että oli
oli tosi tiukkaa meininkiä, että on niin kuin sille tosi hieno juttu olla osa tämmöistä bändiä. Bene. On ollut sellaisia reissuja, mitkä on ollut tavallaan tosi raskaita, mutta sitten kun tavallaan ottaa vähän huumorilla ne tilanteet, että jos sinne menisi ihan naamun punaisena, niin siinä varmaan olisi lopettanut koko touhu. Kyllä tuo koko juttu, että on saanut olla tommosessa mukana, niin se on niinku todella hienoa. Levyn teot on aina ollut hauskoja. Kyllä nyt täytyy sanoa, että tyytyväisen tämän bändin historiassa mä oon nyt ollut, kun Tomi tuli bändiin. Tuntui silleen, että asiat loksahti kohdalleen. Paljon upeita kokemuksia, niin siis ihan mieletöntä. Esimerkiksi kiertueen ensimmäinen keikka, meillä oli oma rundi, et jäänyt yhtään mitä odottaa, niin se oli ihan niin kuin täyteen pakattu sali Frankfurtissa että odottamassa. Että se on ihan niin kuin käsittämätön kokemus siihen aikaan niin kuin Suomessa. Että se oli kyllä ihan hienoa. Musaa tehdään ja levyä tehdään niin sen takia, että sitä soitetaan sitten jengille livenä. Ja sitä kautta sitten kiertäminen. Ja vaikka se rankkaa onkin ja kuluttavaa ja välillä vituttaa ja niin poispäin, mutta kyllä se on mun mielestä tässä kuitenkin tämän koko jutun suola. Just kun on niin innossaan kaikesta tästä, kun niinku tälle aikuisella on sattunut tämmöinen hieno tapahtuma itselle, niin joka paikasta osaa arvostaa ja on niinku tyytyväinen siitä. Mutta eipä olisi aikanaan uskonut, että tällä lailla näin erikoisella musiikilla niin homma voi levähtää näinkin isoksi. Anna palaa, Snoopy! Acting like a maniac! No lujempaa! Smashing all around with flash! No täysin kerran! Acting like a maniac! Acting like a maniac! With flash! No fucking reaction! Hit him harder! Harder! Hit him harder! Acting like a maniac, baby! Smashing all around! With flash!